Hei kaikki kaverit Suomessa ja muuallakin. Tämä on mun ja Aleksin toinen päivä Uudessa-Seelannissa, eli meillä on meneillään meidän kuukauden mittainen reissu. Ja meillä on ollut hienot kelit. Tänään oltiin risteilyllä koko päivä, nähtiin delfiinejä ja snorklattiin. Ja Vilko nukkui mukavasti. Ja eilen oltiin katsomassa jättimäisiä kauripuita Vaipuun kaurimetsässä. Ja toivottavasti loppureissut sujuu hyvin.